eilisessä punnituksessa 48 kiloa Tuusulasta Oliver Sjödin. Häntä vastaan asettuu punaisen kulmaan illan punnituksessa 52 kiloa Valtteri Virtanen. Ensimmäinen erä. Hyvät naiset ja herrat, Oliver Sjödin ja Valtteri Virtanen. Siniseen kulmaan asettui eilisessä punnituksessa 85 kiloa Saviolta Pyry John Holmes Lintunen. Punaiseen kulmaan astuu Vantaan Hiekkaharjusta eilisessä punnituksessa 85 kiloa. Hyvät naiset ja herrat, Sami Massacchiatore Haukka! Kehätuomarina toimii Petri Pepi Lindholm. Ottelu on suunniteltu neljääräiseksi ja erän kesto 2 minuuttia.
tarkistaa tuomio. Voittaja on kaikin tuomari äänin. Sininen kulma pyrkää! Siniseen kulmaan eilisessä punnituksessa 71 kiloa Tuusulasta Akseli Barbaari Olli. Vastustaja Tuusulasta eilisessä punnituksessa 72 kiloa. Hyvät naiset ja herrat, Vesa Takaisku Korpeus! Kehätuomarina toimii Petri Pepi Lindholm. Ottelu on suunniteltu neljääräiseksi ja erän kesto 2 minuuttia. Hyvä Vesa! Vastustaja Vantaan Korsosta eilisessä punnituksessa 68 kiloa, Toni Lihamestari Hynynen!
Voittaja on kaikin tuomariäänin. Punainen kulma Toni.